Mikä? Niin no. Laita lukkoon. On se aikamoinen palapeli. Ohi tuossa on... Ei ole kyllä varusmiespalvelus kyllä mennyt hukkaan. No niin, otetaan kiinni siitä. Tässä toisesta kahvasta niin väliin. Mitä? Hei! Tulkaa kaikki tonne, niin käännetään koko hoitokato. Se aukeava, se avonainen seinä, niin on nyt täällä. Näin, kato mikä. Joo. Sitten otetaan kiia kannetaan. Joo, siinä varmuutta. Sitten noin missä on noin solmut. Noista laitattu auki heti. Oikeuttelu laittaa. Ei saanut olla. Se pöydän päältä saadaan auki. No niin, passataan se pää ensin. Vielä ja sitten nostoa. Joo. Hei. Ostaa muutaman kilon merisuolaa levittää. Ei täällä nyt sitten niin kauan olla. No, siinä puhut taas viisauden sanoja veliseli. Emme leiriydy kyllä koskaan Naantalissa. Niin. Ei ole väliksi, vaikka ei kasva ruoho koskaan. Jos nyt olisi tunnit käytettä. Se on vasta yhteen, eikö se ole? 6 kiloa yhteensä. Ja 2 kertaa saa. Niin, joo se, että niin, joo. Mutta meillä on eihän ne eri pusseista ole. Ei, kun ne on yhdet, ne on joka pussissa, mutta kilomäärät yhteen vaan. Se on 9 kiloa, eikö se ole? Hyvin laskettu. Ja 9 latoa Jonni. Niitä säkkejä riittää hei tässä vielä. Voi hemmetti, ne sortut on. Hyvä, jopa nyt. Päivää vaan. Täytyy munkin ruveta kuvaa. Tämä on kertakäyttökamera, minkä mä latasin. Tee vielä peräännystääkö tai englantia? Ei ruveta ryhdistäytymään. Siinä on pitkä puuhaa. Ei Coca-Cola. Tulee ja maksaa sen. Ja kun se varmaan niille, mutta sitten ei tullutkaan ketään. Jaha, no niin, nyt saatiin tänne. Tähän täytyy nyt jotain muutakin laittaa. Siinä ensiapulaukussa varmaan on. Valuu Siinä on 3 kertaa.
yleiskutsu. OK1 OK1 yleiskutsu. No niin, kuule, ihan kaikki rookerit, sä oot ilmeisesti eri kohtaa bändiä kuin minä ja tässä vähän ihme sulle ja kerrotko vielä mikä sun nimes on? Hei vaan ja kuullaan, kuka muu siellä on? Mikä on? Sanopa uudestaan. No 50 tai 100. Paljonko toi oli? 50? Ei siitä tiedä. Niin se on aika iso auto. Kyllä. No, mites se muuten? Henkivalkuna tarkistaa. Kenttäkeittistä. Kasvattaa, kato, niin se on vähän kaareva tuo panna. On kyllä iso. Henkilökunnan rappaa. Koko vihdoin. Joo. Nyt tuli henkilökunnan paistaista niin tuota. Tai jätteet. Otan vähän lähikuvaa tai zoomia siellä. Lättysiin juu. Yksi kuorsa on siellä satana toisen verhon takaa ja sit on tämmönen asento, kun itse sun kahtaan on pyörii sen syliä koiraa. Joo. Tai miksi on koiran kanssa kävellä? Oi. Kato. Makkaraa. Mikä toi? Siinä. Makkaraa. Kissa. Kissa. Oh, huomenta. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Kun heräisi, niin tekisi jotain aamutoimia varmaan. Aamiaista varten, mutta ei sitä oikein käy. Katsotaan toinen kauppa. Tää suuri kauppa oli. No niin, nythän tää leiri on loppusuora niin kuin häämöttää. On toinen teltta saatu purettua. Ja tuntuu oikeastaan hyvältä ja haikealta. Paljon on ollut hommaa, mutta mehän tehtiin tämä homma. Mitenkään meni taloudellisesti? No, se on Omille vielä kysymysmerkki. ei ole laskettu kassoja? Ei, mutta kyllä me varmaan omillemme siitä päästään. Teemme maksun puolella. Ei, toivotaan ainakin näin. Se on hyvä.
On kuppeja ja menivät nurin vaan sinne. Semmosia maita, missä ei oo. Joo, ruoan muruakaan, niin. No niin, riviin vaan.